No niin. Peri. Nyt alkaa meidän video. Peri. Tässä on meidän Mine. Me pelataan Mine. Näkyy. Joo. Mä teen tästä omaa kattoa tässä. Joku ampuu tuo raketti. Tässä pitäisi olla. Eikö? Jee! Oho. Nyt jossain vaiheessa kenttää tehdään toinen. No okei. Tämä on Mine. Me voidaan tehdä joskus jotain muutakin videoita. Paitsi Mine tehdään vähän enemmän. Ymmärrän. Meidän videon nimi on... Ei meillä ole sitä videon nimi vielä. Ei, sitä ei tule mitään nimeä. Ei, on se Mine. Meidän pelin video pitää olla nimi. Mikä niin? Otetaan se uusi mietitään vittu myöhemmin. Joo, se mietitään myöhemmin. No ole nyt vittu turpakin, ei tarvitse koko ajan puhua niin kauan kuin sikaa. On meillä hyvä paikka. Mulla on varmaan sänky huomenna. Pitää. Me Joo. hankitaan sit jossain vaiheessa ehkä sinne sänkyyn. Tai Tai sinne pilikä. niin. Aina kun toi näkyy paremmin, niin te luulette, toi ei näy hyvin. No kun ei siellä näy. Joo. Tuolla joskus turpa kiinni, kun ei sun sanoista saa yhteen. Mä en tiedä mitä kun tuossa saa toi mun nimi, toi Joona Järvenpää. Miksi näkyy joku, että aukaa se chest? Sellaista. Tää on silleen. Mä oon saanut tehdä se perus. Katso mutku. Tän on perus. Tän. Vielä tulee katto valmiiksi. Mutku. Vai. Tulee ja ruma. Tänään ainakin se tulee sen. Niin, ehkä. Mä ostin sen. Mä taisin toi Nikosta. Niin. Minä, Joona. Me lopettaa. Mun vanhan kanavan nimi oli Jonne. Nimi oli. Minulla oli Jonne. Jonne. Mä en muista enää. Jonne 14. Tästä voidaan tehdä joku muu. No niin, tässä meidän video oli. Moi.